kerran. Siinpakin kasvaa aikuiset joskus. Naisen kainalo. Pumaa läpi sinäkin! Pumaa läpi! Mä alan itkeä kohti tämän. What the hell was that? Jos mietitte, että mikä toi oli, niin toi oli audiosynkkaus. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Bach ja tervetuloa katsomaan mielenkiintoisia kyselyitä, mitä mä löysin BuzzFeedista. Mihin mä näitä kuulokkeita edes tarvii? Kuuluu oma ääni. Mun hiukset on kuin moderni taide, tietysti niinku, kun on niitä tauluja, jotka on myyty jollain miljoonilla, johon on vaan roiskittu maalia, niin tää on vähän samanlainen, että laitetaan vaikka lasit päähän, niin mä näytän viisaammalta. Okei. Itse mä näytän tyhmältä. No niin, eikä mennä asiaan. BuzzFeedistä löytyy tämmösiä todella mielenkiintoisia kyselyitä, jotka oikeastaan tuntuu olevan hyvin naisille suunnattuja, joka on siis tosi hyvä asia, koska sitten tässä tulee vielä oudompi video. Mikä badass tyttö sä oot Wonder Womanista? Osaatko valkata kaikista kalleimmat bikinit? Osta 4 asiaa Victoria's Secretistä ja me tiedämme, että mikä puu olet. Okei. Näillä riittää vaikka minkä näköisiä kyselyitä, joten eiköhän mennä saman tien ensimmäisen pariin, niin te saatte nähdä, että mistä on kyse. Pick 5 clothing items and we will tell you which pet to get. Okei, 5 vaatekappaletta ja tää kertoo, että minkä eläimen mun kannattaa hankkia. Vähän veikkaa, että sieltä tulee se kastemato, mutta eiköhän kokeilla. Kamo, en mä pystynyt pitää tätä ihme lime-mandaripuuta edes elossa. Hyi, tässä lähti jotain ötököitä. Tääkään ei pysynyt elossa, niin miten muu pysyis elossa joku kissa tai koira? Kastemadot mun mielestä elää vaan pari päivää, että kyllä mä varmaan sen aikaa pystyn pitämään jotain eläintä elossa. Noni, toi on joku hippivaate, tossa jotain sushia. Jotenkin tuntuu taas, että on vähän naisille suulla. Ei näistä niinku yksikään oikein puhuttele miestä. Jos mä olisin nainen, niin mä varmaan käyttäisin tätä. Tiedätkö, että mulla on nää boobsit ja silleen. Mitä? hippi ei. Liikaa paljasta pintaa. Kyllä mä varmaan verkkareet käytän mieluummin. Pikkajumpperiaket. Hippi ei mene sillä. Kissa. Come on. Tosi omaperäistä. Kyllä mä varmaan ton pikkaan. Sportista mimi totta kai. Ai niin, mä oon varattu. Älkää ottako sittenkään. Now pick a nad on. Okei, tommonen simpukka käsilaukku. Jos mä olisin nainen, niin mä käyttäisin tuolta simpukka käsilaukkua. Lastly, pick a dress. Hang on, I am not wearing any dress. Hahaha! Oh, vitsi, kun oli hauska juttu. You got a cat. You are a very subtle look. You do not like bring colors. Tollako perusteella mun pitäisi hankkia kissa? Sä pukeudut hyvin epävärikkäästi. Mulla on pinkki paita. Kissa. Mä en mitään kissaa hanki. Kissat on kyllä ihan kivoi. No niin, tää seuraava kysely pitäisi kertoa mulle, että milloin mä menen naimisiin. Haluanko mä edes tietää? Entä jos siinä lukee vaikka viikon päästä, niin se olisi sitten nopea spurtti tonne lähialepaan ostamaan semmonen hot rod pussi. Siellä on niitä sipsejä sisällä, jotka on niinku sormuksia. Sitten suoraan emäntän ovelle, polvelle. Tahdotko vaimokseni? En. Okei, mä meen kotiin. Mut BuzzFeed sanoi, että menen ensi viikon naimisiin. No joo. Create your dream wedding and we'll tell you when you'll get married. Okei, tässä pitää valita tämmösiä hääjuttuja, jonka perusteella sitten se tietää, että milloin menee naimisiin. Tää on jotenkin tuntuu, että tää on jotenkin naisille suunnattu tai jotain. Okei, taas pitää miettiä tästä Ronjan näkökulmasta. Jos mä olin nainen, niin mitä mä oikein tekisin? Tää on liian paljastavaa, tää on liian perinteinen. Ehkä mä otan tämmösen niinku, vähän niinku show off the cleavage, you know? Pick a ring. Toi näyttää semmoiselta, mikä on semmoisessa automaatissa, mihin laitetaan 20 senttiä sisään ja sit pyöritellään ja sieltä tulee semmonen pallo, jonka sisällä on tämmönen. Kuule, jos menee vaan kerran elämässäni naimisiin, niin kyllä saa mies kans ostaa kunnon sormuksen. Herranjestas, musta alkaa tulla nainen, kun mä teen näitä kyselyitä. Toi on ihan kiva, mutta tää näyttää parhaimmalta. Pikkasuit for the best man. Musta. Se on aina musta. Ei mitään tommosia. Siis tähän mä oon erilainen nuori, kun mulla on punainen puku. Ei. Se on musta. Pikka bugeet. Bouguet. Bugeet. Blablä. Valkoinen on vähän boring. Toi näyttää joltain karkkipussilta. Tää on mun mielestä hieman. Pick a cake. Tää näyttää joltain Disney Frozenin linnalta. Nää ei oo 5-vuotiaan tytön synttärit, nää on häät. Nää näyttää ihan vessapaperin rullilta. Nää häät on sponssannut Lotus. Puhdas peppu, iloinen mieli. Musta tuntuu, että toi on niitten slogani. Tää on vähän boring. Ehkä mä ottaisin tän, vaikka tääkään näytä hirveen hienolta. Pick a venue. Ei missään nimessä ulkona. Entä jos alkaa sataa? Mitä sit oikein tehdä? Kaikilla on sateenvarjo vai? Aika typerää. Ehkä mä oon jotenkin vähän negatiivinen. Ei, tuolla olisi penkkejä tossa paikassa. Niin kuin, missä porukka istuu? Maas vai? Tuolla puskissa. Kyllä sen pitää kirkossa olla kerran, kun ollaan kristitty nuori mies. You got... mitä? You're already married. Enhän ole. En mä tietääkseni missään naimisissa ole. Ehkä mä oon naimisista YouTuben kanssa ja teidän katsojien kanssa. Mä nyt oon vähän ehkä yllättynyt, että... No ei kai siinä. Mennään seuraavaan kyselyyn.
toivottavasti tyttöystävää kato tätä. Big Five Songs and we'll guess the exact day of the month you were born. Okei, tämän pitäisi arvata, että minä päivänä mä oon syntynyt kuukaudesta. Ilmeisesti niinku 5. päivä vai 10. päivä vai 15. päivä. Pick a love song. Dream lover. En tiedä tuota biisiä. We found love in a hopeless place. We found love in a... Tiiän, kuunnellut paljon. Oi, siis joo, se on pakko olla tää love story. Taylor Swiftin love story. Mä oon niin Tay-Tay fangirl oikeesti. It's a love story, baby, just say yes. Tää on niin kaunis biisi oikeesti, mä oon kuunnellut sen vaikka niin monta kertaa. Pick a breakup song. Part of me, Katy Perry, ei. Cry me a river. Cry me a river. Kyllä mä varmaan ottaisin Irreplaceably. Se on jotenkin niin swag. Mä oon itseasiassa elämäni aikana yhden biisin ostanut, ja se oli CeeLo Greenin Forget You. Okei, mä ostin sen ei-puhtaa versio, missä oli se kiroilu. Kun mä olin sille tytölle vaan silleen, et sä ois ollut edes mun arvonen, kun se jätti mut. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine. I'm sorry, I can't forever nare. Se oli kova biisi. Pick a Disney song. En mä osaa näitä englanniksi. Okei, okay, tää on pakko olla tää. Can you feel the love tonight? Jos hän jää... Älä itke, Roni! Älä Simpakin kasvaa aikuiseksi joskus! Naisen kainalo... Pumma, älä sinäkin! Pumma, älä viitti! Älä itke kotitekin! On poika mies! Tuo peikko iloinen. Simba! Piti kasvaa aikuiseksi! Siis onko parempaa biisiä? Ei. Siis oikeesti Elton John, jos sä katot tätä videota, niin... Ja jos sä et oo Elton John, niin... Väästä toi lentopusu. Pick a workout song. You better work, bitch. Shut up and dance. Tää itseasiassa löytyy mun workout playlistilta. Still got time. Mä en tiedä, mikä toi biisi on. Zayn, varmaan hyvä. Shakira on kyllä kans hyvä, mut kyllä se on Shut Up and Dance. Shut up and dance. Pick your favorite song. No niin, löytyyköhän täältä Makkeon miesbiisiä, koska se on mun lemppari. Minä peseydyn joka päivä, muut eivät. Eipä löydy. Huono kysely. Mä en tiedä näistä oikeesti yhtään muuta kuin Hands to Myself. Ei sekään mikään hirveä biisi on, mutta sillä mennään. Okei, okay. You got 2, 11, 14, 2, 3. Mä oon syntynyt 23. lokakuuta. Mistä tämä tiesi, että mä oon syntynyt sinä päivänä? Siis mä nyt oon vähän niinku ihmeessäni, että onko mä laittanut tänne sivuille mun iän jossain vaiheessa jotain? Siis eihän tässä nyt mitään logiikkaa voi olla, että jos sä tykkää Love Story-biisistä, niin totta kai se on syntynyt 23. päivä, siis duh. Okei. Okay. Nyt on niinku semmonen fiilis, kun joku ois näyttänyt jonkun taikatempun ja sä oot vaan silleen... I don't get it. I don't get it. Tää on kyllä selvästi jotain mustaa magiaa. Toisaalta kyllähän näin nyt aika monta päivää veikkas, että en mä tiedä, mä oon niin hämmentynyt, että ehkä tää video kannattaa vaan lopettaa. Kiitos erittäin paljon, kun katsoit tämän videon. Kertokaa kommenteissa, että tykkäsittekö tästä sarjasta, missä mä käyn erilaisia kyselyitä läpi. Ja totta kai, jos tykkäsit, niin liiskaa sitten like-nappulaa, okei? Okay? Tää on viimeinen video, minkä mä kuvaan ennen ruisrökkiä, joten huomenna varmaan tulee vlogia sieltä. Jos mä oon ollut tarpeeksi hyvässä kunnossa editoimaan kautta kuvaamaan. Eiköhän sieltä jotain tule. Jos ei, niin viimeistään maanantaina. Mutta toivotan teille erittäin erinomaista päivää, paitsi jos katot tätä illalla, niin hyviä yötä. Me nähdään seuraavassa videossa, se on.